No niin, morjesta kaikille. Se on Mauri Kunnas virtuaalimaailmassa. Ja näytän vähän teille, että minkälainen laite tuli hommattua reilu viikko sitten. Jonkun verran päässyt itse jo tutkiskelemaan meininkejä. Ja varmasti on paljon innokkaita chiikaajia ja varmaan miettijöitäkin, ketkä on samanlaista värmettä hommaamassa. Elikkä näytän tästä vähän, että miten tää homma toimii ja fiiliksiä vähän, että mikä on jutun juoni. Elikkä hommahan lähtee siitä, että kaksi kapulaa, täällä nurkissa on kaksi tommoista pientä pönttöä, mitkä chiikaa meikäläisen liikkeitä koko ajan. Ja nyt mie pystyn, mie on määrittänyt tähän tämmösen alueen, olisiko tää joku 3 metriä x 2 metriä alue. Ja jos me lähden kävelemään liian lähelle seinään, niin tähän tulee yksi punainen viiva. Ja häivittänyt on mahdollisimman pieniksi. Että ei häiritsisi tätä hienoa fiilistä olla täällä virtuaalimaailmassa. Pikku doki, tule tänne! Ei häiritä koiraa enempää. Elikkä täällä pystyy liikkumaan, nyt pystyn liikkumaan täällä alueella tällä, mitä on tähän määrittänyt. Ja sitten jos me haluan liikkua pitemmälle, me painan tästä keskinapista. Ja vaikka teleporttaan tuonne ja päästän irti, niin tää hyppää tänne, minne minä haluan mennä. Ja tosta pystyy esim. Vaikka ottamaan tämmösen laitteen. Vaihdetaan kättä. Ei mitään hajua, mikä tää on. Mutta tää on tosi jännä fiilis, jos sitä tuntuu, että tää on oikeesti mun kädessä. Katsotaan taas. Mikä tässä on? Oho, ups, teleporttasi vahingossa tänne. Mikäs tässä on ide? Wow! Balloon! Wow! Boink! Jahas. Tästä pystyy sormella valitemaan, että mitä väriä. Otetaan sieltä vaikka tuollainen. Sitten kukeepaan pohjassa. Ja esim. Niin kuin tuossa huomasitte, niin löin vahingossa tuohon oikeaan seinään. Koska unohin, että olen oikeasti olemassa. Wow! Sinne menee. Otetaan koiralle luu. Doki doki! Hai luu! Oho! Artificial unconditional love has just been discovered in Pocket Universe Lab 8. Kentäkö ne syyteitä rakkaus on juuri keksitty? Aha. Mitäs? Karlan luu! Vähän volyymia lisää. Tuoha isukalle luu, tuoha. Kiitos. En ole nimennyt tuota koiraa vielä. Voidaan kutsua sitä vaikka Maunoksi. Jahas, mitäs täältä pöydältä löytyy muuta? Jousi, pyssy, wow. Ammutan teitä kohti. Missä se koira on? Doki doki, tules tänne. Tulee jotenkin hurja tunne. En halua ampua häntä. Ammuttaas vaikka. Ilmapalloja, ei yllä. Siihentä. Tässä on tosi hyvä tuo. Pystynkö minä tällä tekemään ilmapallon
Ja sitten ottamaan joukkari ja ampu se. Kyllä! Aika siisti. Mitäs muuta täällä pöydällä löytyy? Muapallo. Pystytkö mä heittää sen ilmaa? Ota toisella kiinni kyllä. Wow! Perkeleen lamppu kun häiritte. Doki, käyppäs maapallo. Jahas. Mitäs täältä löytyy? Kokeilut Zenix Omega kuvausjohtaja hävittäjälennokin luo, joka väistelee vihollistut tutkimalla. Asiahan ei sinänsä minulle kuulu. Okei, vasta tätä. Meikäläisellä itsellä on Phantom 3. Phantom 3 Professional. Kato taas. Minkälaista? No mitä se tänne nyt tuli? Mä näin elävettistä! Jahas. Onko tää yhtä siisti virtuaalimaailmassa? Miten sitä tää ajettu? Painetaan vaikka sivulle. Aha, painetaan. Eikä paineta. Painetaan uudestaan tätä. Tää on varmaan action-näppäin, eli etukormella. What the f... Voila, anna seinä! Mitenköhän tätä ajetaan? Kamtsu papa! Nen. Mitenköhän tää lentää niinku eteenpäin? Wow! Mut tuo on jännä fiilis, koska nytkin tossa... Tällä pystyy näköjään ampumaan. Niin äsken kun ammuin itteeni kohti, niin tuntui oikeesti, että teki mieli ai, älä lennä seinään! Ei, miten, ei mitään hajua teiltä ammuin. Wow! Joo, ammuttaa sitä joo, se pystyy. Aha! Annis tulee backiin tuolta. The philosophical concept of evil has just been discovered in Pocket Universe Lab 8. Congratulations to Pocket Universe Lab 8. Jahas. Tässä on tullut kokeilua kaikkia näitä pelejä, mitä löytyy täältä läpistä. Ja pystyköhän me ottaa tuosta nuolesta kiinni? Mikä siellä? Älä takaisin sisälle sinne! Älä sinne takaisin! Älä toinen! Älä koko on! Neljäs! Älä yhtään tule kato sinne! Niin! Tullut pelattua! Wow! Kokeillaan se tuota! Ammuta ylöspäin ja katsotaan tuntaako se kohti. Sitten vähän taaksepäin. Wow! Hei! No! Oh! That was a hell of a shot. Vähän hivotella. Älä! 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 No en sinua. No en. Niin, tuo jouskaripeli, mitä näytän tuossa sitten myöhemmin. En ole varma, onko tää jakso vai seuraava. Niin se on ehdottomasti paras. Paras näistä, mitä on kokeillut. Tuota on todella vähän testannut, joten oikeastaan voitaisiin testata sitä kohta. Mutta... Oh my god! Miten? Mitä? Ahaa, tää antaa... Ei pysty nostamaan sitä ilmaa. Kokeillaan, mitä täällä on muuta. Sitten tuolta käsit pöydä. Herra robotti. Hyvää päivää. Tehdään sinut istumaan tuonne pöydälle. No niin. Esim. Tossa tuli jännä fiilis. Mulla on täällä tilaa kävellä vaikka miten paljon, mutta minä halusin oikeasti väistää tuon pöydän. En halua tehdä tälle, että
lyön polveni tuohon nurkkaan. Nyt pitää saada vähän saikkuu, satana! Aaaaaaa! Mut se on virtuaali todellisuus. Mä lei... Aha. Pystyy. Wow. Tää on vioittunut, tehkee uus! Wow! Mitäs ihmettä? Ah, me painoin liian. Mitä? Tänne ei tästä toimi näin. Wow! Ah, okei, okay, tää on tämmönen nopea teleporttaus. Joku verran on lueskellut ennen kuin hommasin tänne. Hei, Doki! Don't follow me. Ennen kun hommasin tän, niin minua kiinnosti paljon, että niin sanottu motion sickness. Eli jos tässä mennään täällä suhtaan täällä kovalla temmulla näin. Niin, tässä ei ole, ihan alussa oli jonkun verran. What's up? Tehdään sille vauhtihiukset. Korva. Leuka. Hatus! Hatus! Niin, eli motion sickness. Sorry, nyt vähän keskityin tuon tussi. Aha, annahan tänne. Eikös tää pitänyt vielä takaisin tuonne? Eikö ne saa loppua heti asti jo? Mistä vähän perät? Ai! Täällä on tilaa. Aa! Tähkeä uus! Niin, siis tässä ei siis tuu mitään motion sicknessiä. Tää on, ruudun päivitys on todella pehmeää. Jos mie teen näin, niin tää on ihan niinku oikeassa elämässä. Ei tää tunnu. Joku verran tää johto on silleen skidisti tiellä. Mut ei, tähän tottuu nopeasti. Ei oo mitenkään erikoinen. Hei, aikaisemmin sanoin, että en oo tätä kokeillut hirveemmin. Niin, eli tätä pystyy pelaa silleen, että tällä etusormella otetaan pallosta kiinni ja heitetään naamaa kohti, niin tämä alkaa. Brody kokeili tätä ekana iltana vähän. Ja tässä piti olla avaruusaluksella lentää. Aloita peli. Poimimalla lennukki. Vedä liipaisinta tilan valitsemiseksi. Perinteinen kufista, jotka soitteeksi sinne. Loput on liikaa ohjeita ja liian siisti lennokki. En tiedä, mennään vaikka tuolla ihan samalla. We are ready. 1-0! Tähtää vihollista ampua. Tähtää ampu itestä. Näitä varmaan pitää katsoa väistelemään. Ohi.
Eikä tää ole alusta. Wow. Jive, motherfucker, jive, motherfucker, jive! Niin, olin sanomassa, että just mitä äsken oikeastaan kävi, niin unohdin katsella. Mitä oikealla tapahtuu? Sieltä kun tuli sitten. Sieltähän se tuli noutaja. Not even close. Hyppäämme tänne läpi. Ja tästä tulee vähän hiki. Vähän hiki. Has survived a relic expedition in Pocket Universe Lab 8. Kokeillaan tätä. Tää oli ihan siisti. Tässä piti ampua tämmösiä jotakin ytimiä kohti noita pahvikasoja. Ja räjäyttää mahdollisimman paljon paikkoja paskaksi. Welcome core calibration training. When you're ready, approach the calibration unit and begin calibrating cores. Ydinten kalibroiminen. Jahas, teleporttaa vähän lähemmäs. Approach the calibration unit and begin calibrating cores. Mut tää on niinku siisti. Et me on himassa yläkerrassa. Ja yhtäkkiä me on jossain ihan muualla. The calibration unit is the large... Oh, hey! So excited. Are you the calibration guy? Olen. Great. It's my first time. Pleased to meet you. What's your name? Henry olen minä. Terve, Gil. When does it start, by the way? I mean, oh my gosh, are we doing it? I wouldn't know, right? Elikkä todennäköisesti tässä pitää ampua noita. Or now. Or a minute ago. Could be. Ei osunut. Nyt tää näyttää, mistä me on aikaisemmin ampunut, eli se meni ylös. I can't see anything, but you know, sounded like something. Minnekäs se hävisi? Thank you for activating spider core. Spiders will be released following calibration. Please select number of spiders to be released upon calibration. For default number of spiders, make no selection. Mitä? No selection registered, defaulting to 11,000 spiders. Spiders to be released upon calibration. Please select size of spiders or default spider size. Make no selection. Älä valitse mitään, valita. No selection registered, defaulting to extra large spiders. Please select hairiness of spiders or make no selection to accept default setting. No selection registered. Defaulting to extremely hairy spiders. Please select venom type or a default. Ei sinne. Welcome to a world
wonder. Do you like magic? Well, if you don't like magic, what's that behind your back? Come on! Hi, I'm Trevor. I'm with the Work From Home Core Group. You have any kids? They grow up so fast, don't they? What if I told you I could make you a millionaire from the comfort of your own calibration platform? Woo! Wow! Vahinkoa 6 miljoonaa. Jahas! Jäljitin ydin, selvä. Aha! Vähän näyttää. Nyt oli nimittäin niin tyylikkään kuulunen pamaus, että tää on vähän volumea lisää. Wow! Voi saa! Investigate the ongoing damage to the storage annex, of which you are the primary suspect. I'm going to tell you, it does not look good for you. Please calibrate me, so I can begin my investigation. No niin, just. Mut se räjähtää. I am the fruit punch core. I Please note, I will not dispense fruit punch until I am calibrated. The fruit punch core cannot be bargained with, no matter how thirsty you are. Until I am fully calibrated, I cannot and will not dispense my tropical flavor. Miten tää lähti? Hello, in the morning core. Please, sit down. I have trouble. Sorru. Mikäs tää? Career over. Mitä? Ahaa, pystyy tästä laskemaan nostamaan. Jaahas. Otetaan taas uusiksi. Eli taas etusormella näpäytetään. Tuossa tekee mieli, että se lähtee semmosena kaarena, mutta se lähteekin ihan tyyliin suorassa. No, terve. Linko tuli! So excited. Calibration guy? Great. This is my first time. Please meet you. What's your name? Adjustment calibrator, which you can use to calibrate. When does it start, by the way? I mean, oh my god. Eat that, motherfucker! Woo! Perkele, torni hävis! Siitä seuraava! Räjähä! Kyllä! Sending replacement call. Oi joi, siellä olis kiva. Mutta ei kyllä osuta varmasti. I am a butter! And I'm here. Yay! Hey, the score has been released. I am the executive calibration now. Calibration of executive core will be a real game. Calibration is trending over plan. Please drill down and focus on deliverable. Executive core. Hey. The name is Wilson. I'm the boring oiled core. Button up a minute and I'll give you the lowdown on my list. Come on. The snuggle core. Do not snuggle me, or I will explode. Snuggle. The king of the hill. Woo! Itu lampu. Jahas. Oi, nyt te anteeksi. On. Sieltä. Ei vitsi, kun näkistä, miten siitä näyttää. I do, trainee. I respect you a lot. Whoa. I respect you like a father respects his toddler for going. Ei. Vieläkö siellä on? I am the rhythm core. I provide rhythm. Ei. I am the fruit punch core. I am filled with refreshing fruit punch. Tropical.
not alike, you and I. We're both prisoners. You of this warehouse, me of my genius, and all... Tää on haastelu. Nyt tässä loppu. Valla. Aha. Siellähän räjähtelee vieläkin. No niin, ei tullu lisää kuulla. Ei tullu. 28 mega vahinko. Joo, ja peli on myös ohi. Kiitos. Wow! Tää on todella, todella hieno laite. Parasta on se, että me on tällä hetkellä tässä kusisessa huoneessa. Ei, me on oikeesti jossain muualla. Tässä mulla on muuten oikeesti pöytä. Istutaanpas pöydällä hetkinen. Otetaan siitä vähän aamukahvia. Onpa kusinen kuppi. Eikö näistä ollut äsken jo puhetta? Pehkuppi saatu! Ah, siellähän toimii. Siinähän ei joku portata. Mikäs tää? No niin, tää on tämmönen diskopalu. Aha, kiitos. Congratulations, test traveler. Tämmöiset setit tänään. Palataan seuraavan jakson merkeissä, jossa mennään tuohon robottimeininkiin ja sitten käydään nämä kaksi läpi. Eli tässä on tämmöinen, otetaan tää tähän, me voimme lukea mitä siinä. Oho. Aurinkokunta kokeilu. Malli esittää aurinkokunnan, jossa planeetat ovat oikeassa mittakaavassa. Tuo oli aika siinä. Ja sitten seuraava. Ihmiskehon skannaus. Johtaa kolmiulotteisen ihmisvartalon tutkimiseen. Xenia! Hei, kiitoksia. Hei.